Tässä videossa näytetään, miten kone käynnistetään ylioppilastutkintolautakunnan tikulta, eli siltä tikulta, mikä tehdään DigAPI-sivuilla olevien ohjeiden mukaan. Lähdetään nyt liikkeelle siitä, että tikku on jo tehty. Seuraava vaihe on selvittää, millä näppäinyhdistelmällä oma tietokone saadaan käynnistymään muistitikulta normaalin kovalevyn sijasta. Tässä vaiheessa ei vielä tarvita tikkua. Koneesta virta pois, painetaan virta päälle ja sen jälkeen luetaan näytön alareunaan tässä HP:n kannettavassa vasempaan alanurkkaan ilmestyvä teksti. Se teksti ei siellä kovin pitkään ole näkyvillä, että siinä pitää olla aika nopea. Ja sitten vaikka kokeilla tätä useamman kerran, että saa sen luettua. Painetaan virta päälle. Odotetaan hetki. Ja siellä se näkyy vasemmassa alanurkassa, jonka jälkeen Windows alkaa käynnistyä normaaliin tapaan. Jos tämä teksti menee niin nopeasti, ettei kerta kaikkiaan ehdi nähdä sitä, niin internetistä löytyy näppäinkoodeja eri valmistajien koneille. Tässä HP:n kannettavassa näppäin, jolla voidaan valita käynnistyslaite, on F9, funktionäppäin F9. No sitten kun tämä näppäinyhdistelmä on selvillä, päästään ihan oikeasti kokeilemaan. Koneesta on virrat pois päältä. Työnnetään tikku vapaaseen USB-liitäntään. Pannaan virta päälle ja välittömästi painetaan sitä näppäintä, joka tässä HP:ssä on siis F9. Virta päälle. Painellaan F9 niin monta kertaa, että sinne ruutuun tulee jotain tekstiä näkyville. Muutakin kuin normaali Windowsin käynnistysteksti. Nyt zoomaan tuota vähän lähemmäksi. Ja siinä sitten lukee, mistä kaikilta laitteilta tämä kone voidaan käynnistää. Hard drive on tämä normaali kovalevy, joka käynnistää Windowsin tai muun asennetun käyttöjärjestelmän. Ja seuraava rivi, USB hard drive, on sitten se USB-liitännässä oleva tikku. Nuolinäppäimillä valitaan tämä valitaan tämä USB hard drive ja sen jälkeen painetaan enteriä. Se kysyy seuraavaksi, että minkälainen kone on käytössä. Tämä PC oli valmiiksi valittuna, että jos ei tee mitään, niin tämä käyttöjärjestelmä olettaa, että kone on normaali PC ja käynnistyy sen mukaan. Mutta jos on Mac tai Chromebook, niin tästä voi sitten valita vielä sen koneen tyypin. Nyt kun me tässä liikuin nuolinäppäimillä, niin se jäi odottamaan, eikä mennyt automaattisesti eteenpäin. Mutta korostetaan PC ja painetaan enteriä, niin sillä sitten päästään eteenpäin. Normaalisti ei siis tarvitse tehdä mitään tässä vaiheessa. Eikä paljon muutakaan, kunnes tämä käyttöjärjestelmä käynnistyy. Tämä on siis ihan reaaliajassa, että näin kauan se kestää. Tai näin nopeasti se menee. Sen jälkeen tämä käynnistää automaattisesti selainohjelman ja kyselee, minkälaiseen verkkoon kytkeydytään. Tämä on siis vain testiversion ominaisuus. Siinä valmiissa YO-tutkintotikussa verkko valitaan automaattisesti, että kytkeydytään vain sinne koulun omaan serveriin, eikä minnekään muualle. Mutta jos tätä kotona haluaa kokeilla ja haluaa mennä myöskin verkkoon, niin sitten klikataan ylhäällä oikealla olevaa kuvaketta, jossa näkyy pari tietokoneen kuvaa.
Ja valitaan sieltä käytettävissä olevista verkoista se, joka on se oma verkko, joko kotona tai työpaikalla. No, mä jätän tämän nyt valitsematta. Suljen selainikkunan pois täältä oikealla ylhäällä olevasta ruksista. Ja sen jälkeen tänne tulee sitten näkyville tämä ylioppilastutkintolautakunnan DigAbi-käyttöjärjestelmän työpöytä. Täällä on valmiina muutamia tärkeimpiä kuvakkeita: tekstinkäsittelyohjelma, taulukkolaskenta, piirrosohjelma. Ja kaikki ne ohjelmat, mitä tässä ei näy valmiina, löytyvät täältä ylänurkan Applications-menu, vasemman ylänurkan sovellutusvalikosta. Ja sitä klikkaamalla saa näkyville koko listan, kaikki ne ohjelmat, mitä on sinne tikulle asennettu valmiiksi. Education-kohdasta löytyy GeoGebra muun muassa ja muitakin matematiikkaohjelmia. Graphics-valikosta erilaisia kuvankäsittely- tai piirrosohjelmia. Täältä muun muassa videosoitin. Ja Office-valikosta sitten nämä LibreOfficein tekstinkäsittely, piirtely, taulukkolaskenta, niin poispäin. Otan tässä malliksi vaikka tämän Writerin auki. Ja sinne se ilmaantuu suunnilleen samannäköinen kuin Word. Voidaan ruveta suoraan kirjoittelemaan. Ja tässä tapauksessa vaan suljen tämän ikkunan pois. Tämän testiversion tarkoitus on se, että voidaan kokeilla näitä ohjelmia, voidaan opetella näitä ohjelmia. Sitten kun on näitä kokeillut ja haluaa poistua täältä, niin kun on oikeassa ylänurkassa on tuo DigAbi OS-valikko, klikataan sieltä, painetaan Shutdown ja vielä kerran Shutdown. Kone sammuttaa itsensä ja sen jälkeen kun ottaa tikun pois ja käynnistää uudestaan, laittaa uudestaan virrat päälle, niin sitten pääsee takaisin normaaliin Windowsiin. Eli mitään muutoksia koneen kovalevylle ei tarvitse tehdä. Mitään muutoksia koneen asetuksiin ei tarvitse tehdä, jos toimii aina samalla tavalla. Virrat on pois päältä, voidaan nypätä tikku ulos ja asia on valmis.